läpiin pikkuautossa. On 4 ratasta ja mallivirta viivainen. Läpiin pikkuautossa on 2 poljinta ja vauhti vallan hirmu. Pipareilla tankkaa sen. Ja mummi tietenkin tuo karamellinkin sen kuskin taskuun hymyillen. Vaan sitten ilta saa ja äiti muistuttaa, on aika mennä nukkumaan. Hei heipä mummi nyt, on auto väsynyt ja kuskiakin haukottaa.